Hyvää iltaa tai yötä. Myöhäinen yö on jo. Paljon se kello on? On se 11:30 kohta. Mä kerron vähän tästä päivästä. Ja kerron vähän sun tuntemuksia ja riippuvuudesta ja omasta elämästä. Tervetuloa mukaan. Ensimmäinen aihe on kofeiiniriippuvuus. Mitä mä sanoisin? Kofeiini on mulle niinku huumetta. Laillista huumetta. Mutta toisille se on tupakka on semmoista niinku huumetta. Toisille kannabis on sitä. Toisille alkoholi. Toisille viina, joka liittyy taas alkoholiin. Mutta mulla on kofeiini. Ja kofeiiniriippuvainen ollut oikeastaan koko elämän. Patterilta tuli semmoinen mustakultainen tölkki 2000-luvulla vai olisiko 90-luvun lopussa. Silloin mulla oli ensimmäinen kosketus energiajuomiin ja silloin oli tiedetty, että se on aika vaarallista ja näin. Sitten mulle ostettiin sitä ja mä join aika runsaasti silloin jo ikäisekseen. Se mukaan tuli vielä kokis. Ja mä olin aivan tiedäkö, sinne kuitenkin 10-vuotias poika, niin mä olin aivan sekaisin. Mä olin tiedäkö aivan sekaisin just tölkistä. Mä olin tiedäkö aivan tiedäkö, kun pikkuinen 033 tölkki, niin... Ja kun mulla on tämä toisen asteen AD, diagnosoitu toisen asteen ADHD, kun mulla oli kivessyöpä, niin syöpähoidot pahensi mun ADHD-oireita ja syöpätutkimusten hoitojen ja syöpähoitojen aikana mulle tehtiin uudet ADHD-kokeet. Ja tulokset tuli viime kertaa, että kun mun neljä tai viisivuotiaana tehty ADHD-tutkimus ekaan kerran ja diagnosoitu silloin ADHD. Ja viimeisen tutkimuksen aikana oireet on pahentunut ja diagnosoitiin niin sanotusti toisen asteen ADHD. Ja kuitenkin mulla on vähän niin kuin energiajuomia kofeiinin riippuvuus on ollut lapsesta asti ja näin. Niin koko elämä on ollut, tiedätkö, että ollut riippuvainen kofeiinista. Ja olen tiedostanut sen, että se ei tee hyvää mulle, eikä mun sisuskaluille, eikä mun käytökselle, eikä mun kanssa ihmisten keskuudessa ollenkaan. Mutta tiedättekö, että kun mä saan kofeiinia, tulee tosi vapauttava olo ja tiedätkö semmoinen, että jos mieliala on tiedätkö tämmöinen, tämmöinen loiva. Kun mä saan kofeiinia, niin se mieliala... Noin. Ja sitten se ilo ja hauskuun ja ilo ja energian tai hauskuun ja hyvän ja vauhdin niin
huippu tuota saa niinku on huipussaan, niin se tekee tämmösen. Siis kun huippu on, niin se tekee medialla täysin romahduksen. Ja tuota, mielellä romahtaa ja mulla on just niinku tällä hetkellä semmonen olo, että kaikki on niinku paskaa, kaikki on, ei kaikki, tai niinku tuntuu, että mun vika on se, että oli liian hauskaa ja mulla oli tiedätkö meno aivan liian hurjaa, jutut oli tiedätkö aivan päättömiä ja niin sanotussa suoraan sanottuna niinku kirjaimellisesti ja sanallisesti, niin kirjan niinku puhekielellä niin mä perseily oli tiedätkö sitä luokkaa, että oli sietämätöntä, niin tuota mä olin tuota yhdellä pelikanavalla, äänikanavalla, peliäänikanavalla, niin huomasin siinä yhdessä vaiheessa tuota, että nyt kanssaihmiset, kenen kanssa mä olin yhteydessä, niin pääsyi siihen, kun ne puhuneet mitä mä pyörin, niin sitten kun silloin tuli se huippu vasta, että nyt niin se huippu oli täällä näin, jopes niin kuin nuo mielialueista ja näin, niin tuli tosi semmoinen kurja ja surullinen olo ja näin. Ja tuota, niin nyt on tuota tosi paska olo ja näin, ja että kun mä osasin paremmin selittää, että minkälaista on elää kofeiiniriippuvaisena ja ADHD-diagnoosin, toisin asteen ADHD-diagnoosin ja niin ADHD on tietysti se on paljon muutakin kuin ylivirkkaus, se on siis se on vaan niinku se ylivirkaus on vaan niinku tippamereissä. Siis kaikki mitä sä teet ja miten sä elät, miten sä suhtaudut asioihin ja miten sä koet asiat, ja tuota niin se ADHD tekee kirpusta tiedätkö, dinosaurukseen. Että jos oli hyvä asia, niin se normaali ihmisellä on se iloinen asia, niinku kirppukokone, joku iloinen asia, mikä normaali ihmisen niin kirppu. Mutta ADHD se on niin dinosaurus. Ja tuota, niin se saa tiedäkö niin semmoset niin tulen hännän alle, niin semmoset, että vauhtivanti kun kasvaa. Ja tiedäkö tuota, kun vauhtin kasvaessa, niin tulee virheitä, tulee ylilyöntejä, nimenomaan ylilyöntejä tulee. Ja tuota, tulee niinku virheitä ja semmoisia yliampuvia käytöshäiriöitä tai tämmöisiä niinku käytöspoikkeamia tulee tuota paljon ja tuota jatkuu seuraavassa osiossa. Moi. Tervetuloa toiseen osioon. Tämä toinen, ensimmäisen ja toisen välissä, osion välissä oli se, että mä vaihdoin akun. Ja tuota, niin sitä tuota oli sanomassa, että tuota, että voisinpä mä tuota kertoa kanssaihmiselle ja tiedätkö semmoiselle, millä ei ole diagnosiroitu ADHD:ta. Tai toisin sanoen niin ei ole diagnosoi toisen asteen ADHD:ta, eikä tiedäkö sitä, että hänellä on semmoiselle, jolla ei ole mitään niin kuin, mitään addiktiota tai mitään riippuvuutta mihinkään huumaaviin aiheisiin. Niin kuin mulla on kofeiini on huumaava aine mulle, niin tuota, voisin mä niin selittää, minkälaista se on, kun tuota, se on, tiedättekö, se on semmoinen juttu, että kun tekee mieli kofeiinia ja tekee se päänsärky, joka tulee kofeiinin puutoksesta omien sanojeni mukaan, niin sen tuota siinä mittaluokassa, niin koko luokassa, niin sitä voi
verrata kovaan migreeniin. Ja tosiaankin, kun on tiedätkö, ilon ja onnen ja, tai ilon ja naurun huipulla, niin aina huipun toinen puoli on jyrkkää alamäkiä, jyrkkää laskua. Mulle tuli hetki sitten semmoinen mielialan romaus. Ja oli liian hauskaa, jutut lähti aivan niin laukalle ja mopo käsistä niin sanottuja keulihaa ja kaikkia mahdollista niin sitten huomasin kanssa ihmisistä sen, että ne väsyy ja turhautuu mun käytökseen ja tuitiko semmonen paskaolo ottakaa vaankin sieltä viestiä. Kun tämä ennakuva tekstin syöt on, niin sanonko mistä. Huomasin että huomasin, että minun läsnäolo oli raskasta muille kanssa ihmisille. Sitten ystäväni sanoo, että mä en muualle perseellehän. Niin, se oli se käännekohta. Se oli aivan tietysti, se niko deletoi ja se niko purkaa sen mielialan ilon ja naurun, tiedätkö, se unloadtasi ja näin. Ja että tuli se mielialan romahdus ja tuli semmoinen hemmetin paska ja surullinen fiilis, että perkele, mun käytös aiheutti tuommoisen mieli pahaa kanssaihmisissä, niin mä kysyin tiedätkö itseltä siinä mielessä, että kannattiko juoda sitä kofeiinia liikaa? Että kannattiko, että tämä siitä saako on liian hauskaa näin? Tuli ihan pirun paska olla. Ei jumaa. Seuraava osio. Seuraava aihe on seuraavassa osiossa. Nähdään siellä. Kolmas osio. Ja sitä mä en että voisinpa mä en tiedäkö sanoa sydämestäni kertoa, minkälaista on elää riippuvuuden kanssa ja addiktin kanssa kofeiiniin, joka on, tekee enemmän hallaa kuin hyvää aikaiseksi kanssa ihmisiä ja mulle itselle. Ja joo, mä myönnän sen ihan niin kuin videolla teille kaikille katsojille ja julkisesti näin. Olen juonut tänään vuorokauden aikana eikä juomaa ja Coca-Colaa. Enkä ole nukkunut 2-3 yöhön eikä päivään. Tiedän, että se on helvetin epäterveellistä ja epäsovinnaista ja epäsymmetristä ja kaikkia, joka sana eteen tulee epä. Ja tiedän, että ei ole kannattanut, mutta on vaan tiedäkö olosuhteet, tiedäkö. En mä niin millään puolusta, mutta niin on vaan tiedäkö aika on mennyt siiville ja sitten huomannut, kun aamulla tullut kotia tai ollut kotona tässä näin, että siinä se yö vaan meni, että hupsipsikeikka.
ajatellut, tiedätkö, sitä, että nyt kun tuota aamu on ja näin, kannattaako sitä mennä nukkua, että menee päivä perseelle ja yö. Mä valvon. Ja sitten illan suussa, kun ajattelin, että nyt kello on muin paljon, että nyt niin hyvä aika ottaa iltalääkäri ja näin. Sitten tiedätkö, niin sanoma kiskaa taivalta, tulee isku tai tiedätkö, tämmönen, että pyyntö tai tämmönen kysymys, että lähdenkö, tuunko käymään siellä istumaan iltaan tai lähdenkö ajelehan meidän kanssa tai jotain. Ja tämä yksinäisyys on mitä on, kun mä oon kotona, niin se tekee kaikkensa, ettei tarvitse olla yksin. Niin lähtee, vaikka tietää, että voi aamuasti mennä niin kuin menikin. Ja taas aamulla on samaan kysymyksiä häirellä sormin suussa, että taas meni yö. Ei muuta kuin jatkuu. Mutta tosiaankin, niin tästä puhuminen ei ole todellakaan mitään helppoa tai yksinkertaista tai mitään kevyyttä. Vaikka mä tiedän, että tämä niin kuin saa huolta aiheuttaa huolta ystävissä ja kavereissa näin, mutta ettäkö mä osasin sanoa paremmin, mutta mä niin kuin, mulla on vaan se kofeiiniriippuvuus, mistä mä en pääse eroon millään. Olen yrittänyt monta kertaa ja mulla oli varmillaan puoli vuotta jopa etten koskenutkaan energiajuomia. Mutta se on vaan se yksi kerta, kun mä maistaisin, niin se on taas niinku, se on kierre taas palaamis. Ja mä oon tässä niin sanotuskin syöksykierrissä tälläkin hetkellä ja iltaläkeet on ottanut ja näin, mutta tiedätkö, että mulla on tällä hetkellä kello on tällä 22.50, niin mulla niinku särkee päätä, pissi vähän noita, on verenpaine korkealla, mutta energia on tietysti sitä, että vois tästä vaikka lähteä Cooperin testi heittämään ja eikä tunnus missään. Tietysti semmoinen olo on niinku energiaa, että energia on niin, energiaa ja virtaa on tietysti niin paljon, että se vetää pään aivan juntturaan ja aivan, niin kuin, aivan jumi. Että mun päässä, niin kuin, mun kehossa ja päässä ei ole energiaa ja virtakanavat niin suuria ja syviä, että ne vois niin kuin, suodattaa tämän virran ja energiamäärän, mitä mulla on nyt päässä ja kehossa se virran määrä, niin se vähän niinku keho ja pää niin ylikuormittuu, että se vetää niinku aivan jumiin. Se on vähän niinku kuvitelkaa, että on vaikka iso pato ja iso pato ja vesitiedätkö nousee padon yläpuolella niin paljon. Ja vaikka se kuvitteellinen pato olisi täysin avoin niin, ja vesi ei, verenpinta ei laskisi missään vaiheessa sitä yläjuoksulla ja näin, tai yläpuolella, kun on pato on aivan liian pieni siihen vesimassaan. Vesimassan käsiteltäväksi on se pato on liian pieni. Niin sama efekti tulee nyt tässä mulla, että mun päässä ja kehossa on energiakanavat aivan liian pienet ja heikot käsittelemään ja käyttämään hyväksi sitä energiaa ja virran määrää, mitä mulla on tällä hetkellä tuolla pintaa syvemmällä, niin siis ei jumalauta. Siis tämä olo on aivan käsittämätön. Mä näytän väsyneeltä ja varmasti onkin väsynyt, kun on
kolme päivää valvonnut, kolme yötä ja päivää. Mutta energia on tiedätkö heti, että voisin vaikka kävellä Kokkolaasti. Ihan semmoinen olo. Ja mä tiedän ja hyväksyn ja tiedän ja tunnen sen, että mä oon helvetin yliväsynyt. Ja se on nähdä mitä ensin se tulee, mutta iltaläkeet on vaikin otettu ja näin. Tämä voi hyvää merkkiä, että vähän haukottelee. Mutta älkää tuomitko sellaista ihmistä, josta ette tiedä hänen heikkouksia tai hänen sairautensa aiheuttamia haasteita ja hänen riippuvuuksiin aiheuttamaa taakkaa, vaikka päällepäin näyttää, että on mukavaa ja näin, niin pinnan alla se olo ja se taakka voi olla paljon suurempi, mitä ulospäin näkyy. Älkää tuomitko ketään ulkonäön perusteella tai olemuksen perusteella tai käytöksen perusteella. Että älä tuomisi sellaista ihmistä, kenen tarinaa sä tiedä tai tunne. Tai et tiedä sen toisen ihmisen haasteista tai addiktiosta tai riippuvuudesta, mikä aiheuttaa käytöksen ja mielialan muutoksia hyvin radikaalisissa merkityksissä, niin älkää tuomitko. Yrittäkää edes ymmärtää. Se ei ole helppoa. Mä tiedän, että se on helppoa. Yrittäkää. Tämä ADHD on ainakin mulle, se on lahja, mutta lahjassakin on kaksi puolta. On hyvä puoli, mutta niin on se huono puolikin. Ja ne huono puolet, lisää mun taakkaa mielialallisesti ja henkisesti aika paljon joka päivä. Mutta tällaisella videolla tämä oli ja miettikää, mitä mä oon puhunut tässä ja mitä mä oon selittänyt. Yrittäkää ymmärtää, minkälaista mun elämä ja mun teke on koffeiniriippuvaisena ja ADHD, toisen asteen ADHD-diagnoosi on saanut. Se on kaikkea muuta kuin ruusulatanssimista ja yksiselitteistä ja kaikkea muuta kuin tasaista ja suoraa. Se on kaikkea muuta. Se on tosiaankin, se on kaikkea muuta. Se on kaikkea muuta. Vittu kun muuta vähän säikeä. Mutta nähdään ensi videolla. Ja kiitos kun katsoit. Kiitos äärimmäisen paljon. Nähdään ensi videolla. Hyvää päivän tai illan tai yön jatkot. Moi.